Thank you.
vauvassa. Ja nyt en ainoastaan sen puhu tuosta höpötyksen. Toi on aika kova höpöttämään, mikä on erittäin hyvä. Mä tykkään ihmistä, joka puhuu paljon, niin silloin mulle ei tarvitse itse höpöttää. Toki sitten jää monesti jalakoihin, mutta kyllä toi on toinen puheenvuoro, ei siinä missä. Niin kuin pää niin kuin aurinkoasin.
Viiden sanan.